No heipä hei! Ja tervetuloa nyt tämänkertaisten vlogauttelujen ääreen. Tuossa pelaillin asiakkaiden kanssa Nintendo tuossa aiemmin. Siihen lopputulokseen, että onpa huonoja pelaajia nykynuoret. Pelailtiin tai ne pelas tämmöstä peliä Castlevania. Ja kakkoskenttä oli aivan ylitse pääsemätön. Pelattiin muitakin pelejä. Mario kolmosessa just monen tunnin yrittämisen jälkeen ekaa maailma läpi. Ekaa maailma läpi Mario kolmosessa. Tiedän, että Castlevania nyt on aika haastava peli, mutta Marion ei pitäisi olla niin haastava peli kyllä. Niin, sitä tässä mietin, että kun ei tuo Castlevaniakaan nyt niin hirveän vaikea peli on, niin kun itse pari päivää sitten pelasin Castlevaniaa ja en ollut vähän aikaan sitä pelaillut siis. Olin toki pelannut sen läpi aiemmin muutaman kertaa, mutta siitä oli ehkä vuosi tai parikin, kun olin viimeksi pelannut Castlevaniaa ja siitä inspiroituneena, kun silloinkin oltiin tällä asuntolassa pelailtu muun muassa Castlevania ja silloin kaivat olleet kakkoskenttää pitemmälle päässeet, niin. Sitten ajattelin itse kotona kokkille, että no, osaisiko sitä itsekin vielä. Ja kyllähän se Castlevania meni aika kivasti, että yhdellä ukolla, en siis kertaakaan kuollut, yhdellä ukolla pääsin sinne Grim Reaperille, viikatemiehelle asti, eli vitoskentän vimpalle, jonne lopulta sitten kuolin, kun. En tiedä, olisinko senkin päässyt läpi silleen, niin kuin sillä ukolla, mutta kun siinä viimeisellä suoralla, ennen sitä, niitä kynttilöitä lyöpi, niin sieltä tulee se tikari jostain niistä kynttilöistä. Ja otin sitten vahingossa sen, mulla oli triplakirveet. Niin niillä luulisi, että olisi saanut kivasti heiteltyä sen. Kun normaalistihan se bumerangi on siinä. Mutta mä olin niitä triplakirveitä säästellyt missä niin kuin edellisestä kentästä lähtien tai sen kentän alusta ainakin jostain. Niin. Triplakirveet Grim Reaperilla ajattelin, että tykittelee vaan, niin sehän nopeasti ohi. Ja sitten menin mokeltamaan ja otin sen tikari. Ja sitten kun mulla oli se tikari, niin en mä sit pärjännyt, että kun mulla oli about täydet energiat siihen asti. Siinä oli ollut yksi ritaria, ja sitten niitä medusan päitä tulleen. Ja sitten kun otin sen tikarin, ja siinä oli vielä se toinen ritari jäljellä ja niitä medusan päitä, niin sitten sillä tikarilla ja ruoskalla niin meni pasmat sekaisin siinä ikään kuin. Niin. Otin sitten muutaman hitin siinäkin jo, että puolet energiasta meni ennen sitä Grim Reaperia ja sitten pelkällä tikarilla, niin ei pärjännyt Grim Reaperille, niin sitten kuolin sen ukon siihen. Mutta yhdellä ukolla kuitenkin sinne Grim Reaperille, niin olin aika yllättynyt ja tyytyväinen siihen, että vielä kuitenkin pysyi tuo ohjaa hyppysissä, että niin hyvin menneet, kun mä ajattelin, että neloskentässä jo kun mennään sillä viemäreissä ja näin, niin siellä olisi tippunut rotkoon muutaman kerran, mutta meni sille hyvin, että osas ajoittaa ne lepakot oikein ja muuta, että ei sitten tipahtanut sinne jorpakkoon. Ja se neloskentän, niin sitten kun tullaan sieltä viemäristä ylös ja ne linnut tiputtelee niitä hunchbackeja, nyt on, mitkä nyt apinoilta näyttää tosiaan, niin tai jotain kremlineitä, mitä lie, mutta tiputtelee niitä. Mä muistan, että joskus silloin, kun on pelannut
niin mä oon kuollut tyyliin siinä, kun on tapellut niitä vastaan siinä. Mutta, ei ollut mikään ongelma. En ottanut yhtään hittiä siinä. Aina kun ne tuli, niin tappoi sitä mukaan, niin no problem. Mutta, tosiaan Grim Reaperille asti meni kivasti ja siinä kuolin sitten sen ukon, mutta, sitten kun sain jatkaa siitä, niin vissiin, kun mä sinne asti olin pelannut tosiaan yhdellä ukolla, mä olin pari lisäriäkin saanut, niin pari kertaa kuolin, siinä kuolin kun peräti kolmesti sitten, mutta sitten pääsin sillä kontinuella niin kun läpi sen. Ja. Joo, sitten siinä viimeisessä kentässä, niin sen kontinuoin kuolin kuitenkin niin kun loppuun siinä kutoskentän alussa, kun mennään sillä sillalla ja tulee niitä isoja lepakoita, niin, niissä tipahin rotkoon pari kertaa, niin sen kontinuoin kuoli. Että en päässyt yhdellä kontinuoilla niin kuin Draculalle asti kuitenkaan, mutta, kuolin sen kontinuoin siihen ja vissiin yksi kontinuoi sitten siitä meni vielä, kun yritin siitä päästä. Mutta, sitten kolmannella kontinuoilla pääsin sitten siitä, kun pääsin sillä yli, niin sitten mä otin sen sillalla itse asiassa pari hittiä sille, että mulla oli tosi vähän energiaa, että olisin tyyli yhdestä hitistä kuollut. Mutta mä tiesin, että sillä on se kinkku siellä odottamassa. Ja mä olisin yhdestä hitistä kuollut, mutta pelasin sinne kinkulle asti, etten ottanut osumaan ja sain sen kinkun. Ja sit pelasin ja pääsin niillä hinu-energioilla sinne Draculalle sitten. Ja Niin, sitten kun kuolee, niin saa kontinuoitkin jatkaa sitten Draculalta. Niin, Dracula meni sitten aika kivasti ja näppärästi, kun sinne sai jatkaa sitten, niin, meni läpi. Että koko peli, niin alta tuntiin se meni. Että se oli positiivinen yllätys. Varsinkin, kun sitä sanotaan, että se on niin hirveän vaikea peli. Itsekin muistelin, että olisi ollut vitoskenttä vaikeampi ja nelosessakin olisi jo kuollut. Ja kutonen varsinkin, niin ajattelin, että se on ihan hulluutta. Tulee vihollisia ihan joka suunnasta ja it's a dead match. Mutta, ei sekään ollut niin paha. Että se alkusilta oli paljon pahempi kuin se muu kenttä sitten. Niin, kyllä kellotornissa ikään kuin ei ollut niinkään vaikeuksia. Mitä muistan kans joskus olleen. Niin. Olin tyytyväinen siihen, että itse osaa vielä pelata, mutta pettynyt olin tuohon nykyiseen, että miten nykynuoret ei osaa pelata näitä pelejä. Ymmärrän, että eivät Castlevania niin kuin läpi asti. Et luppailin, että Big Mac Aterian tarjoaa, jos joku sen läpi vettää. Mutta, kakkoskenttä, liian hankala ja vaikea, ei pysty mitenkään. Ja, ne kuitenkin yritti siis sitä. Ihan tosissaan yritti. Oli monta eri yrittäjiä ja kaikki yritti sitä kakkoskenttää pelata. Ja, ei mitenkään. Ja, Mariossa tosiaan. Mario kolmonen, niin kuinkahan monta kontinuueen ne kuoli ennen kuin ne pääsee edes ekan linnan läpi. Sitten kun ne pääsee ekan linnan läpi, se välilinna, että se lukko aukesi, sitten niitä muutamaa ekkakenttää ei tarvinnut enää selvittää ja sitten sinne jatkokenttiin. Ja tosi kauan kesti, varmaan pari tuntia, että ne pääsivät sen ekan maailman läpi. Niin. Kun itse on ollut kuitenkin, mitähän mä olin? Ykkösluokalla, ykkös-kakkosluokalla. Ihan ala-asteen alussa. Pelasi jo jonkun Mario 3 läpi. Niin. Tai niin, Mario 3 ihan läpi asti. En varmaan silloin ykkös, kakkos, milloin me nyt saatiinkaan, niin silloin vielä itse pelannut sitä läpi. Et kun silloin pelattiin vähän sille yhteisöllisemmin, niin, porukassa pelattiin kyllä läpi. Minä ja minun veljet ja isä ja setäkin oli peleissä mukana. Niin, yhteisöllisesti pelattiin se läpi, mutta et itse henkilökohtaisesti en olisi pelannut läpi, niin se varmaan menee jonnekin.
varmaan jossain nelos-vitosluokalla, jossain siinä ehkä. Silloin oli tietysti Super Nintendo ja muuta, mutta muistelisin, että jaa, no niin. Oli se ehkä aiemmin. No nelosluokalla varmaan pelasin Mario 3 läpi sitten. Niin kuin itsekseni. Niin, mietin, että onko nykypelit sitten niin älyttömän helppoja, että kuka vaan voi päästä ne läpi, jolloin nuoret ei opi pelaamaan. Siis kun Mario, ihan perustasolla. Ihan perustasolla. Mario kolmossa hyvät, sujuvat kontrollit. Ihan loogista hyvää, varmaan yksi kaikkien aikojen parhaita tasoloikkapelejä tai pelejä ylipäänsä, mutta tietysti siitä voi olla montaa mieltä, että minkälaista pelistä tykkää, mutta yksi kaikkein oikein parhaita tasoloikkapelejä ainakin. Niin. Kyllä pitäisi niin kuin päästä. Varsinkin kun luulisi, että nykynuoret on pelannut näitä New Super Mario Bros. Pelejä. Että Wiille on ja Wii Ulle on ja näin ikään, niin, kun aika pitkälti samat kontrollit ja sama niin kuin ideologia niissä on, niin luulisi, että ei olisi ollut Mario 3 niin vaikea. Mutta tämmöisiä peliaiheisia turinointeja ja tarinointeja nytten sitten tähän väliin. Ja katsellaan taas sitten seuraavia blokaattelien merkeissä. Pistäkää kommentteihin, että haluatteko lisää tämmöistä pelipuhetta vai peliarvosteluja tai muuta pelimateriaalia enemmän vai. Ihan tämmöisiä perusturinointeja ja semmoisia. Niin pistäkää kommentteihin ja nähdään sitten seuraavien blokauttelujen merkeissä. Mutta siihen asti ei muuta kuin moro! Bye bye! Ei vieläkään. Onpas huono tämä. Nyt menee pois. Ei mennyt vielä. Vaikeaa on tämä pois pistäminen. Kokeillaan vielä.